No niin, morjesta päivää. Ja katsotaanpa tänne verkkokaupan puolelle nyt tätä, mitä kaikkea siellä on uusia tullut ja näin nikkästi. Ja sitten siinä on uutena tämmöisenä, niin ihan uusimpana tuotta tämmöinen pottukoira mysteeripaketti. Eli siinä on vaikka pukin konttiin sitten. Se on 29 euroa ja siinä tulee vähintään 35 eurolla tavarat ja pottukoira kalastaa, tarra tullaan mukana tietenkin. Niin. Ja siinä on erilaisia tuotteita, talvikalastustuotteita, niin tietenkin nyt kun pilkikautta elettä, niin 35 eurolla vähintään. Ja siinä on vaikka pukin kontti. Ja tämä on joulukuun ajan vuonna tämä tuote. Tuote sitten nyt jouluun asti myynnissä, niin kannattaa siitä katella, jos haluaa vaikka jollekin lahjasta, miksi ei itsellekin. Joulukuun ajan niin joka tilauksen tullut sitten yllätyslahja mukka ja joka päivä sinne tarjousosio, niin sinne auki niin kuin joulukalenteri tarjous ja se kestää aina vain yhden päivän. Tässä jotta settiä taas loppuneet, aika tiuhaan tahtiin nyt mennyt, mutta ei kannata huolestua sinne aina tulloa sitä mukkoa täydennystä, kun niitä saapii, että siinä on jotkut loppu, mutta aika äkkiä niitä yleensä sinne päivitettä, että kannattaa sitä seurata. Mutta kirppu, sitä löytyy kirppu, ikipilkki sitten ykkönen ja kakkonen. Niitä on varastossa tällä hetkellä, eli punainen vapaa sinne pienemmille ja vihreä isommille jikeille. Tasurisettiä löytyy siitä. Pottukoria, kuha ja ahvensetti samassa. Sitten sitä löytyy pelkkä kirpuvapaa ja kelaa setti. Morrisettiä löytyy. Sitten löytyy pottukoria ja talvikalastuspaketti, eli siinä on kaikki samassa. Samassa, että tästä löytyy ismette, kalastuksen, morrikalastuksen, jikipilikintä, kaikki, että siinä tullaan kaikki mahdollinen, mitä vaan tarvittaa. Että aika kattava setti, että sinne on koetettu laittaa semmosia, mitä on toivottu ja voi laittaa sitten ehdottu, jotta tullaan itselle mieleen, että mitä minkälaisia settejä mahdollisesti haluaisi, niin myynti, niin niitä voi aina toiveidenkin mukaan rakennella. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Pitää tästä lähteä pikkuhiljaa taas pilkkihommiin. Ja uutta jaksoa on jo tuossa on aloittanut tekemään, että ihan lähipäivinä saa tullaan sitten jakso numero 4 linjoille. Mutta ei tässä tämän kummosempia näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.